Uskollinen palvelija Fluke 179 yleismittariin. Vähän mittajohdot rupeaa olemaan vaarallisessa jamassa, niin tuli Tukkurilta uudet tommoset mittajohdot näkyy tuossa pöydällä ja onkin yllättäen tehty Taiwanissa, ei ole kiinalaiset. Näissä on tämmönen twist card systeemi, tulee tuolta kärkeä enemmän esiin kun kiertää tosta. Tää on nyt sit turvallisempi, kun siinä on enemmän eristettä tuolla kärjessä. Notkeampaa materiaalia, mitä noi vanhat on tosin PVC. Eristeisiä, noita silikoonieristeisiäkin piuhoja on ollut jo pitkään, mutta joskus halusin laittaa noin PVC-malliset tuohon edellisen laitoin, kun ne on liukkaammat käytössä, kun noin muut kai se sitten jatkossa tuolla silikoonilla mennään.